Tässä on yli 600 euron tilaus ja tää lähtee Espooseen. Lähdetään kattoo. Ihan ensimmäisenä Joe Rovere Thunderbird Luster muovilla 45 euroa. Sitten tämmöstä kiekkoa meillä ei ole ollut ikinä ennen myynnissä. KC Pro T-Birdi Ken Klimo 11 Time PDGA World Disc Golf Champion. Ja hintaa tällä oli 200 euroa ja se meni saman tien, eli ilmeisesti liian halvalla. Spessu T-Birdit ei loppunut siihen, nimittäin aika samaa vanhuutta oleva myöskin 11 Time, niin 100 euroa. Pistetään siitä nyt sitten kolmas myöskin sinne pakettiin ja totta kai neljäs myöskin samanlainen. Kaikki nämä 100 kappale. Sitten Color Glow Rock 3, Joe Roveren signature muuten tääkin, 40. Ja viimeisenä Calvin Heimburin Luster Rock 3 ja hintaa täällä 60. Pistää se vielä sinne. Pakkausluettelo. Kiitos tilauksesta. Tän pari tarraa sinne. Vähän paperia. Tosta vielä teipit ristiin, niin ei karkaa. Tää yli 650 € setti lähtee Espooseen. Kommentoi alas, oliks vörtti?